fight. Fight! Varmaan ne ei tullut tähän. Mitä loosereita meni alle? Teleportista ainakaan.
Orkele lovjeltu. Mikä? Granaatti. Miks mä vaihdan? Rift Walk is dead. Reloading. Knocked him. Sheriffille. Joo, se on varmaan pelin vaikeina se. Mulla on 15 assistin. Jos mä olisin saanut ne kaikki ne assistin, mitä mä sain, niin mulla olisi 31 tappoa. Uhat expa. Valku korkeampi kuin toi vitun brimmi.